Dashia. No. Niin. Okei, nyt. Polargeist ensimmäisenä. Miksi? Mene. Mene. Mä oon aika huono tässä. Mitä? Okei. Minä esiin. No niin. Vitsi. Miksi mä oon niin huono? Ehkä et. Sillä voitte spelata. Mitä tapahtui? Miten tuo on mahdollista? Mä oon niin huono. Vitsi. Vitsi. Miksi mä hyppään tossa? Vitsi. Hyminaama. Siinä. Hello, what? What? Okay. Can't let go, ei ehkä. Time machine testaa. Mä en halus... Mä ehkä testaan practice model. Joo. Vitsit. Mä en osaa praktisen modellakaan. Oh my gosh! What? Oh my god! Vitsi. Mä haluan läpää sitä jossain praktisen model. Oh my gosh, miksi?
Taasko? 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 Ah. Kapteeni 60. Vitsi. Tää on ivaltainen. Älä sano. Miksi? Älä. Sit. Okei. What? Oh my gosh. Mitä? No ei ota sitä teppiä. Eikö tysi oo teppiä? Älä. Okei. Vitsi. Vitsi. No niin vaikeeta. Joo, ehkä nyt testaa mun oikeesti mun hermot tossa. X. Vaikka toi on insane. Ja mä haluaisin kyllä. Mutta. Dota. Mitä? Tää sentään ehkä hyvä. Joo. Mitä me tehtäis? Niin vaikeeta nää. Lutherfunkeista. Electroman Adventures. Clubsteppi ei ainakaan. Elektromaniikki vois kuitenkin testaa. Onks tää mukaan demoni?
Äijäkin osaa. No okei, tää on aika helppo. Näyttää ainakin. Jos minä tehdä itse oman leveliin. What? Okei. Ja minkä Master Madnessi. Me ei tällä kertaa hävitä. Tällä kertaa me ei hävitä. Me ei ikinä hävitä. Me ei ikinä hävitä. Me ei ikinä hävitä. Me ei olla ikinä hävitty. Okei. Me ei hävitä tällä kertaa. Sheep. Miksi? Joo, me hävitään aina. Tähän ei ole testattua. Boing, boing. Miksi? Parain, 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 parain. Parain, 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 parain. Parain, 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 parain. What? Mitä? Parain. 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 Okei. Hello, what? Parain. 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 Joo. Tämä oli tämänpäiväinen Geometry Dash video. Nämä toi yksi hieno. No niin!